Ja siinä on grillimakkaran ja kuuman teräksen helläkosketus. 2 tai 6 karavaana Riitan kaupan pihassa. Kysymyksessä siis Ivalon S-Market. Täällä on tosiaan kunnon karavaanareitten kokoontumisajat. Tää koko parkkis on ihan täynnä autoja ja vaunuja. Autoja enimmäkseen kylläkin, mutta... Joo, en ole kyllä ihan äsken nähnyt minkään kaupan pihassa näin paljon karavaanareita kuin täällä. Eli nyt sitten kohti Inaria. Utsjoki 164 näyttää tossa viitta. Ja sinne me kyllä Utsjoella ajetaan tänään, ettei siinä mitään 164 kilsaa ei tunnu missään. Joo, tänään on sadesää, niin joutaa istuu autossa pidempäänkin vaikka. Nyt mennään Ivalojoen yli. Sekin on ihan komea joki. Joo. Ivalosta sitten ajeltiin Inariin. Se matka on alle 40 kilometriä, eli täkäläisittäin aivan vieressä. Niin, nyt me ollaan Inarissa ja käytiin just Näkkäläjärven matkamuiston myymälässä hakemassa lippis ja vähän jotakin. Ja siinä on muuten jollain saksalaisella semmonen matkailuauto, millä pääsee niinku vaikeampikin paikkoihin. Mennään käymään Sajoksessa. Tällä reissulla Siidame skipataan, koska sen sisätilat on kiinni. Eikä me sateessa mennä ulkonäyttelyyn kattoo, joka me ollaan myös nähty. Täällä ne saamelaiskäräjät pidetään. Joo. Ja kirjasto. Joo, tässä oli vaikka mitä. Mitä? Tässä oli vaikka mitä. Mm. Pikkusen sadekeli nyt meitä vaivaa, mutta ollaan matkalla Utsjoelle. Eikä me Utsjoelle jäädä, vaan kyllähän me ajetaan siitä eteenpäin, mutta tällä hetkellä on niinku... Seuraava etappi. Seuraava etappi on Kaamasen kievari, johon on 6,5 kilometriä. Jospas vihdoinkin saatais meidän poronkäristykset, mitä me ollaan tässä nyt pari päivää haikailtu. Kauheat mutkat on Kaamasen tiellä matkalla pohjoiseen. Ja sitten me mennään Kaamasen kievariin. Tässä voisi ottaa nyt ne poronkäristykset. Ja mehän ei tosiaankaan olla ainoat karavaanarit täällä. No niin, vihdoinkin saatu poronkäristykset pöytään. Kyllä se porolle maistuu. No hyvä. Nyt on poronkäristykset syöty ja jälkkärikahvit menossa ja ihan koko annoksia ei jaksettu vetästä. Oli kyllä niin tuhtisetti, että tällä pärjää monta tuntia eteenpäin. Sitten jatkettiin matkaa kohti Utsjokea. Tämä tieosuus on aivan mahtava ja väritkin oli oikein kunnolliset, mutta keli tietysti vähän rajoitti näitä näkymiä.
Toivottavasti edes jonkun verran tulee noin oikeat sävyt tähän videolle, kun ei aina pikkuruudusta näy. Eihän semmoista kameraa olemassakaan, millä nämä näkymät sais oikeesti vangittua kokonaisena. Utsjoen kirkkotuvat, en tiedä kyllä, että on pikkasen ankea tää keli. Aika hauska, kun on polkupyörästä tolleen tehty tommonen. Käräjätupaa ja tuolla on pappila ja sen rakennukset. Kuin joku hobittila. Tämmönen kirkkotupa, siis näihinhän ne tuli majottu kun kirkkoreissulla. Semmoset, jotka tuli niinku jostain todella kaukaa. Joo. Ihanhan tää on viihtyis. Voisihan tää olla vaikka kesämökki pieni. Niin. Talvella voisi olla vähän ankeita majoittua. Mut hei, kato mikä avotakkaan, että siitä lämpöä saisi. Terve. Kato, kun Hanna Ekola olisi ollut tuolla, niin sitten olisi voinut jos olisi silloin oltu täällä, niin olisi voinut käydä kysymässä siltä, että vieläkö on villihevosia. Joo. Äsken tuuli ihan huolella ja nyt niinku tyyntyi. Joo. Kirkkotuvilta ajeltiin sitten Utsjoen kylälle. Matkaahan siinä välillä ei ole kuin noin 5 kilometriä. Siinä on Saamen silta. Ja niin kuin kaikki tietää, niin vastapuolella on jokea on Norja. Ja tällä puolella on Suomi. Keli ei tänään nyt maanantaina ole hyvä, mutta sitten loppuviikkoa kohti tai huomisesta alkaen pitäisi olla parempi. Jepi. Ja sitten keula kohti tämän päivän määränpäätä eli Nuorgamia. Pysähdytään. Kato miten makeen näköinen. Sitten on tämmöset vihreät nurtsia tuolla. Tai mitä peltoa liian onkaan. Täällä on niin makeet maisemat. Tuolla takana olevalla tunturilla on tommonen matkapuhelinmasto, joka ei varmaankaan näy tuossa kuvassa tai sitten näkyy, mutta meille tuli kummallekin äsken tekstiviesti tervetuloa Norjaan. Oli vissiin sen verran hyvä kenttä, että se otti heti tohon. Reindeer salami. En tiedä. Turmeric. Mutta me voitais käydä siinä luonnontuotekaupassa vaikka Käytiin tuolta ostamassa poron sisätiedostoa ja porosalamia. Joo. Ihan asiallinen kauppa. Sitten mennään ihan K-markettiin. Kävin ostamassa
jekkupullon tuolta maailman pohjoisimmasta alkosta. Suomen pohjoisin kämppäri eli lomakylä Nuorgam oli täynnä jo kello 18. Onneksi tässä kylässä on toinenkin paikka, Knights of Northern Lights, joka on ihan K-Marketin vastapäätä. Tästä paikasta sitten ensi videossa vähän lisää. Niin, kun täällä on tämmönen grillikota tai joku, niin pantiin tulet. Makkaran paistoon, kunhan saadaan kunnon hiillokset. Tää oli muutaman 10 metriä tuosta matkaparkista. Tää kuuluu siihen ja polttoputki oli täällä valmis. Tulet siihen. Mikäs tässä? Istun nuotio ääressä Nuorgamissa. Täällä ei ole loppujen lopuksi edes millään tavalla kylmä, muuten kuin toi viima, kun tuossa aikaisemmin tuuli, mutta nyt kun aurinko laski, niin täällä ei itse asiassa tuule enää hirveän paljon. Ja siinä on grillimakkaran ja kuuman teräksen helläkosketus. No niin, joku makkara naama. Yes. Bon appetit. Makkarat on syöty. Tuli alkaa pikkuhiljaa hyytyä. Eiköhän me lähetä tästä autolla. Eiköhän pikkuhiljaa.